lähdetään liikkeelle. Meitä on nyt rapiat 20, voidaan aloittaa. Ja tota, oikein paljon hei, tervetuloa taas tänään, tänään valmentajan esiintymistaidon äärelle. Kakkososa, muutama viikko sitten toukokuun alussa, vain on Olli piti meille, meille ensipurasun aiheesta ja tänään jatketaan. Tunnistan, että useitakin henkilöitä, jotka oli kuulolle jo ensimmäisessä osassa, niin on myös täällä tänään. Ja tota, mikäli et päässyt paikalle silloin, niin Palloliiton YouTubesta löytyy se ensimmäinen osa, niin saa siitä sitten niin vähän lisää lihaluiden ympärille sitten tämän, tämän esityksen jälkeen. Et ensimmäisessä osassa puhuttiin vireytymisestä ja muun muassa ja esiintymisjännityksestä, valmistautumisesta tämmöisellä vähän, vähän yleisemmällä tasolla orientaatiomielessä ja tänään sitten tarkoitus hypätä pikkusen syvemmälle, ottaa steppi lähemmäs sitä käytäntöä ja katsoa sitten millaisia työkaluja sieltä valmentajalle sitten voisi löytyä, jotta siitä esiintymistilanteesta sitten saadaan entistä uskottavampaa ja merkityksellisempää. Ja tota, oikeastaan semmoinen kommentti vielä, että tota, nyt joka ei vielä kuulu, niin ne tosiaan ne kamerat ja mikit on kiinni, menee sujuvasti eteenpäin. Hommat chattiin voi laittaa kommentteja ja kysymyksiä sitten tänä aikana, niin poimitaan sieltä sitten taas lopuksi ja kommentoidaan niitä sitten tarvittaessa. Mutta ei muuta kuin oikein lämpimästi tervetuloa kaikille ja tervetuloa Olli. Ei muuta kuin Anna palaa. Levyt soimaan, kiitos kutsusta. Ja olen tosiaan Olli Vaini ja vastaan taas tunnin teidän viihtymisestä ja osin myös oppimisesta. Toivottavasti molempia tänään taas saadaan vietyä eteenpäin. Edellinen webinaari käsitteli valmentajan esiintymistaitoa vähän teoreettisemmin ja sillä niin kuin kognitiivisesta näkökulmasta, voisiko sanoa, ehkä vähän myös affektiivista puolta. Eli tämmöistä, jos puhutaan esiintymisosaamisesta ja kokonaisvaltaisesta hallinnasta, niin yleensä kolmen ulottuvuuden kautta lähdetään katsomaan. Eli tämmöinen kognitiivinen ja affektiivinen puoli liittyy paljon käsityksiin siihen, että mitä ajattelee itsestä viestiänä, puhujana, esiintyjänä. Ja affektiivinen puoli tietysti sellaista tunnesäätelyä, minkälaisia mielikuvia, tunteita liittää esiintymisen puhetilanteisiin. Ja jotta tämä palikka täydentyy, niin kolmas ulottuvuus, mikä me tuodaan tähän pohdintaan, on tämä behavioraalinen, tarkoittaa nimenomaan käyttäytymisen tason asioita. Eli käsitys itsestä, tunteiden säätelyä ja taidot, käyttäytymisen hallinta. Eli tänään mennään sen viimeiseen taitopuoleen, ei ole niin teoreettista, vaan ihan kovaa settiä. Mun yhteistiedot löytyy matkusti, jonka Jani tulee. Mä lähettää taas teille sitten tätä webinaarin jälkeen ja saatte nämä kaikki diat siihen. Ei tarvitse sinänsä kirjoittaa dioja puhtaaksi muistiinpanoihin, mutta mä kerron teille aika paljon asiaa, mitä dioilla ei lue, niin ehkä muistiinpanot siinä mielessä voisi olla ihan hyvä. Sisältö, puhutaan, viisi topikkia, niin kuin mulla oli viimeksi. Aloitus, lämmittelynä muutama sana siitä, että mitä tämä valmentaminen on esiintymistaitona ja sen näkökulmasta, miksi on tärkeää. Sitten kolme tällaista osa-aluetta, mitä voi miettiä kuntoon, jotta sitä omaa vakuuttavaa esiintymistä saa parannettua valmennustilanteissa, eli kehonkieli, artikulointi ja äänen käyttö. Viimeisenä sitten puhutaan. Kaikkien rakastamasta intensiteetistä, kun se niin tuntuu olevan pinnalla suomalaisen lapsijalkapallon kehittämisessä ja myöhemminkin, että miten se intensiteetti. Ja, ja sana vilisee aika paljon, niin liittyykö se jotenkin myös tähän, että miten valmentaja, mikä presens on, kun ollaan jossain tekemisissä pelaajien kanssa. Edes webinaarissa aloitin näyttämällä muutamia tilanteita, eli tällaisia konteksteja, missä valmentaja voisi olla esiintymistilanteessa. Ei, kaikki valmentajat ei miellä sitä omaa tekemistään esiintymis esiintymistaitoja tarvit, että sitä siinä, tai, tai tuossa esiintymistilanne. Niin esimerkiksi se, että miten esiintymistilanne voitaisiin määritellä, ei välttämättä tieteellisesti tai mitenkään joku tutkimuksen pohjalta, mutta miten yksilö sinä itse saatat kokea jonkun tilanteen esiintymistilanteena, niin se helposti tulee siitä, että sä tunnet, että huomio kääntyy sinuun. Se voi olla joku yksi palaveri jossain tai lounastapaaminen tai joku, istut neljän tai viiden ihmisen kanssa pöydän ääressä, otat puheenvuoron ja ihmiset kääntyy suhun päin. Keho kääntyy, katse kääntyy, päät kääntyy ja saat sen huomion, niin se voi tuntua esiintymistilanteelta. Ja kyllähän valmentajalla tällaisia tilanteita on. Ihan treenien aloitus. No niin, tulkaas pelaajat tänne ja aloitetaan harjoitukset ja sitten se huomio on sinussa. Sitten joku kesken treenien, joku yksi harjoite, näytät, kerrot siitä, ottelupalaverin pitäminen lähestyy puhumistilannetta, ihan niin kuin, että voi olla valmisteltu puheenvuoro yleisölle. Onhan se yleisö se pelaajien edessäkin puhuminen. Saat, jos siinä on vähän tai taustahenkilöitä, ehkä valmennustiimi, huoltaja, joukkuejohtaja ja muita paikalla, niin aikuisten arviota myös ehkä siinä samalla. Ottelun jälkeiset palautekeskustelut, siinä on taas joukon edessä puhumassa. Ja sitten on myös näitä, missä ollaan ehkä enemmän vain aikuisten kesken. Että voi olla ihan joku vanhempain palaveri. Vanhempainilta ilta joku, missä valmentaja puhuu pelaaja vanhemmilla. Eli ihan älyttömän paljon vaan tilanteet, mistä tämä niin kuin esiintymismoodi aktivoitu, mistä puhuttiin viimeksi. Ja se viräytymisen käynnistyminen aiheuttaa erilaisia muutoksia, joka voi helpottaa tai vaikeuttaa sitä omaa viestin välittämistä. Tänään haetaan taas lisää oppia että miten se viestin välittäminen voisi helpottua. Eli ykkösaihe tänään, tämä valmentaminen, esiintymistaitona. Ja kyllähän se nyt ensimmäisenä se kyseenalaistus, että onko valmentaminen esiintymistaitoja vaativaa tekemistä, ja jos on, niin miksi? Ihan tällaisen kysymyksen kautta voisi lähteä liikkeelle. Mitä olette mieltä? Vaikuttaako valmentajan esiintymistaito valmennuksen tehoon? Voitte laittaa näkemyksiä chattiin, että jos vaikuttaa, niin miten? Miettikää sitä siitä näkökulmasta, että sulla olisi niinku erityylisiä valmentajia saman ryhmän kanssa. Siellä olisi yksi harjoite, missä on joku tietty tavoite, mitä halutaan, että mitä ne lapset tekee. Ja sitten laitetaan erilaisia valmentajia eri tyylillä vetämään se harjoite. Niin mitä luulette, onko sillä valmennusotteella, valmentajan tavalla viestiä, miten hän käyttää ääntä? Se kokonaisuus esiintymistaitoisin tilanteessa, eli tällainen niin viestinnällinen ulottuvuus siinä valmentamisessa, Eli ei se, että mitä suusta tulee ne ohjeet, vaan se, että kuinka ne kerrotaan. Niin onko sillä kuinka ja miten asiat kerrotaan ja vedetään, niin onko sillä vaikutusta siihen, kuinka ne lapset suorittaa. Eli mitä niistä saadaan irti, millä vauhdilla ne tekee, kuinka kiinnostuneet ne on siitä asiasta, laittaako ne vähän ekstraa siihen. Niin mikä merkitys sillä valmentajan tavalla välittää tämä sanoma on sille valmennuksen tehokkuudelle. niin kyllä me varmaan kaikki päästään pikkuhiljaa, kuvitellaan se tilanne, että kyllä siellä varmaan on vaikutusta sillä, että miten se valmentaja tilanteessa käyttäytyy, miten se ottaa sen homman haltuun, miten se viestin välittää. Mä toivoisin, että tästä eteenpäin te kaikki, jotka tämän webinaarin katsotte, olette niin kuin jopa liiankin kiinnostuneita siitä, kuinka te esiinnytte valmennustilanteissa. Se tarkoittaisi teidän läsnäoloa. Kuinka te olette läsnä tilanteessa, kun ne lapset on siinä jalkapalloympäristössä teidän kanssa ja olette niin johtamassa sitä tilannetta. Niin aikuisen esimerkillä ja valmentajan sillä koko presenssillä, kuinka tilanteessa ollaan, niin siinä on hirveä vaikutus siihen, miten ne lapset suhtautuu. Siihen vaikuttaa tosiaan monta tekijää, mitä katsotaan tuossa kohta. Ja kaikkihan lähtisi jollain tavalla ehkä siitä oivalluksesta, että tämä asia merkitsee ei ole yhden tekevää, kuinka mä menen vetämään. Sillä on iso painoarvo sille osallistujan motivaatiolle ja kiinnostukselle. jos just itseäni jalkaan, vedän koulutusta esiintymistaidosta ja nyt mä altistan itteni kritiikillä ja arvioinnilla, että miten mulla esiintyminen sujuu, kun koulutan, että teillä pysyy motivaatio yllä. Kyllä tunnistan vastuun. En voi syyttää osallistujaa, jos mä oon monotoninen, tasapaksu, tylsä, en painota, en tauota, en anna mitään muutoksia mun puhetyyliin tunnin aikana. Kyllä se mun vika on, jos ei jaksa kuunnella. Et välillä se peili ja pohdinta, että voinko mä valmentajana tehdä eri tavalla. Voinko mä käyttää ääntä kiinnostavammin? Miten mä voisin asettua tilaan eri tavalla, että mä saan paremmin kaikkien huomioon? Tästä asiasta ensimmäinen juttu, mitä minä nyt vaadin, niin olkaa kiinnostuneita tästä ja ymmärtäkää, että sillä on merkitystä, kuinka te olette. Eli ei se, että mitä sanotaan, vaan se, että kuinka tehdään, kuinka sanotaan, kuinka näytetään, miten ollaan. Sillä on merkitystä myös sisällön lisäksi. Ja sitten tähän konkretiaan kehon kieli tuota ensimmäisenä. Mulla on tässä eri tilanteita vaan. Siis joku kuvaus siitä, että missä valmentaja voisi olla. Ja mä kuvailen teille vähän tilannetta ja minkälaisia juttuja mä oon nähnyt. Ja jaan vähän vinkkejä, että mitä kannattaa miettiä. Yksi tämmöinen ihan tuttu ympäristö, missä varmasti valmentaja aika ajoin, ei ehkä viikoittain aika kesällä nyt välttämättä mennä, mennä Treeneissä pukuhuoneeseen pelaajien kanssa, mutta tuolla ainakin ottelutapahtumien yhteydessä, turnauksissa, niin pukuhuoneessa pelaajille puhuminen. Otan tällaisia vähän niin kuin surullisia esimerkkejä siinä mielessä, että mitä nyt en haluaisi nähdä. Sellainen, mikä pukuhuoneessa on, mikä kentältä puuttuu yleensä, on seinät. Ja jollain tavalla seinät niin tuntuu viehättävän, että Mistä syystä niin sinne seinän viereen täytyy päästä? Minkä takia tarvii päästä nojaamaan siihen seinään? Ja sillä on aika iso merkitys sillä, että miten se, miltä se valmentaja näyttää pelaajille, että kiinnostaako valmentajaa. Kuvitelkaa sellainen pukuhuoneessa, naulakkoon nojaa valmentaja. Että sit katsotaan, siinä on seinässä naulakko ja otetaan siihen sellainen pien noja, kyynärpää ehkä seinää vasteen ja sitten ollaan vähän tälleen kallella. Ja käsitasku käsi ehkä vielä siinä. Voitaisiin käydä vähän, vähän tällaiseen asentoon siihen. Ja kuvittele ton näköinen valmentaja. Näyttää, että se ei pysy pystysilman se seinään nojaa. Ja sitten se alkaa puhua, kuinka tärkeä peli on tulossa ehkä saattaa pian haukotus tulla, siinä, kun se asento alkaa vähän näyttää sille, että tässä kohta mennä nukkumaan. Niin tuntuuko se viestin sanoma pelaista siltä, että se on aito tai uskottava, jos mikään muu ei tue sitä siinä ympäristössä, että se valmentaja on ainoa, mikä, että se on tärkeä se peli, mikä on tulossa, mikä tulee suusta, mutta sitten se kaikki muu siinä ympärillä ei tue tätä viestiä. Joo, toi on niin pahin mun mielestä, että tuollainen niin ihmeellinen sivulepo, na naulakkoon nojaaminen joku. Sitten toinen on se, että pistää kädet puuskaa ja kädet puuskaa ja mennään seinää vasten sillä seisomaan. Ja taas niin kuin, ollaan siellä seinässä kiinni. Ja pahintaan tässä on se, että tilassa yleensä seinähän vie äänen. Et, et jos, jos on, niin kuin, pitäisi saada ääni kuulumaan tilassa, niin seinähän syö äänen pois. Niin Aina kannattaa olla seinästä metri pari irti, ja se on missä puhuu. Ja sitten toinen on just se käsien lukitseminen, että onko se hyvä, että ne laittaa sinne taskuun tai, tai tuohon rinnan päällä ristiin, niin sitä monet kritisoivat, että ei pitäisi. Mun se on ihan ok, jos on sellainen rento ja sulla on hyvä olla. En mä tuu sanoa, että älä pistä käsi ristiin, mutta, mutta tota, sanotaan, että jos on sellainen niin rento ja mukava olla itsellä, niin se on hyvä. Mutta sitten toisaalta puhumisessa kädet on hyvin tärkeä elementti, jos kehon kieltä miettii, niin käsien lukitseminen ei yleensä ole hyvä ratkaisu. Et, et käsi ja lukitseminen selän taakse, taskuun, eteen ristiin, se voi niinku viedä pois jotain ilmaisusta, joka voisi olla elävämpää, kiinnostavampaa. Niin ei kannata lukita käsiä väkisin, ihan mikä niin luontaiselta tuntuu. Joo. Eli irti seinästä, älä nojaa mihinkä seinään, näytä siltä, että sua ei kiinnosta. No sitten toinen tähän kehon kieleen liittyvä, mitä voitaisiin ajatella, niin lähdetään niinku alhaalta vaikka ylöspäin, jos mietit jalkateriä, että onko jalat niinku varpaat suoraan eteenpäin, onko jalat tällä niinku vahvasti ulospäin tai vahvasti sisäänpäin mä väittäisin, että semmoinen pellehermanni asento, missä pistään jalkaterät tosi vahvasti ulospäin ja seistään, niin se on sen näköinen, että kohta ihminen kaatuu, että siinä on vähän huono tasapaino eikä hyvä tuki, niin sit se tuntuu myös itsestä epävarmalta. Ei kannata seistä sillä, koska se epävarmuus alkaa vaan tulla siihen omaan puhumiseen myös. Ja toinen on sitten se, että jos on jalkaterät sisäänpäin kääntynyt varpaat toisiaan vasten, niin se näyttää niin kuin epävarmalta se henkilö sitten sen takia niin tota, ehkä mieluummin koetaan katsoa seistessä niin, että jalat on niin kuin rinnakkain ja suurin piirtein niin kuin vähän ehkä auki mieluummin kuin varpaat sisäänpäin, mutta ei liikaa jalat levällään. Ja sitten toinen on se, että kuinka leveä haara-asento. Että semmoinen niin sen näköinen, että näyttää, että kohta meillä tulee joku spakaadi, niin se on vähän hassu. Ja sitä sanotaan ehkä, että jos jollain ihmisellä on niin tosi, tosi leveä haara se seisoo, niin se voi olla vähän semmoinen niin kuin aggressiivinen. Et, et, ja sitten taas jos seisoo jalat ihan tiukasti yhdessä, on jalat, jalat ja polvet yhdessä, niin se taas voi ehkä näyttää vähän semmoista epävarmalta. Se on taas vähän sellainen, kun joku tökkää, niin kaatuu siitä. Että ei saa tasapainoa. Meillä on me just sellainen niin hartialevyinen haara-asento ja, ja tota, jalkaterät silleen eteenpäin. Ja jos haluaa olla oikein niin jämäkästi tasapainossa, ettei tarvitse jännittää, niin, niin tota jalkaterät ei ole yleensä rinnakkain, vaan vähän eri tasoista. Toinen jalka on ihan pikkusen edempään kuin toinen. Sitten tämmöinen, että saako liikkua, niin saa todellakin. on se treeneistä tai peleistä tai mistä tahansa, mutta pukuhuoneessakin, vaikka tilaus vähän pieni, niin ei tarvitse junttaa itseään paikalle lattiaan. Eli sä saat valmentajana liikkua ottaa askeleen tonne, ottaa askeleen toiseen suuntaan. Ja nyt taas tullaan siihen, mikä liikkuminen on siinä hyvä, mikä näyttää järkevältä. Jos sä sahaat hermostuneesti vähän liian vauhdilla kävellen eestaan, se näyttää, että sua jännittää. Ja se voi olla, että jännittääkin. Miksei, jos on ennen peliä, niin kyllä coachilla saa tulla mahanpuruja ja perhosivatsaa ja ne viräytymisen merkitkin, mitä puhuttiin. Mutta se, että se on väärä paikka purkaa pelaajien edessä kävelemällä hermostuneesti liian kovaa ees taas pienessä tilassa. Et semmoinen niinku hyvä kehon kieli pukuhuoneessa olisi sitä, että liikutaan sille maltillisesti. Se voi olla, mä puhun yleensä niinku esiintyjän kolmiosta. Et kuvittele, että saatiin kolmion kärjessä ja kolmio aukeaa sulla eteenpäin. Niin siitä ehkä se on niinku metri toiseen kolmion kärkeen, siitä ehkä palaa takaisin, sitten voi mennä toiseen kolmion kärkeen metrin pari, palaa takaisin, tai sitten siellä kolmion kärjestä toiseen siellä edessä. Tällä tällainen pieni esiintyjen kolmio, missä on rento ja mukava vähän sille ottaa askeli ja näyttää sitä, että olet rento. Ja sitten se vapautuu myös se vireytyminen, kun vähän liikkuu. Mutta se pysyy sillä hanskassa, ettei tule sillä niin painettu mitään ympyrää paniikissa. Sitten sitten hyvä kehon ja tosiaan jos tullaan ylöspäin vielä jaloista, niin, niin tulee tämä niin kuin että mihin keho on kääntynyt. Et mä näytin sen äsken huonoa, että ollaan johonkin seinään vasten, niin sit se on just niin poispäin ehkä jostain ihmisistä. Että kannattaa yrittää pitää keho vaan sinne suuntaan, mihin puhuu. Ja sitten kädet. Kädet on pahin. Se olisi niinku helpointa, että saisi ne vaan irti ja ripustettu johonkin. Mutta pointti on niin käsissä se, että niitä ei pitäisi lukita mihinkään, ja sitten niiden pitäisi antaa olla mahdollisimman luonnollisesti. että jos ne nyt vähän siinä puheen mukana elää ja viuhtoo, niin siinähän menee. Et, et niihin niinku ei tarvitse Ne voi olla ihan niin kuin ne on. Sitten jos on jotain muistiinpanoja tai jotain, mitä haluaa käyttää, minkä pohjalta puhuu, niin sehän rauhoittaa käsiä tietysti, että on joku paperin pala tai vihko tai joku, joku mistä katsoo. Sitten ehkä tämä kännykkä. Mä en tiedä, en tunnista olevani mikään vanhan liiton äijä, mutta sitten mä kuitenkin ajattelen tällä, että jos ollaan urheilutapahtumassa lasten kanssa, niin se näyttää vähän hassulta, jos koutsi painaa kännykkä kädessä. Vaikka se kuinka katsoisi sieltä, mitä treenii tai mikä puheenvuoro on seuraava asia, on ottelun palaverista ja näin. Niin ehkä se kännykkä kuitenkin vähän ei ole paras vaihtoehto, miltä se näyttää ulospäin. Ja jos halutaan niinku motivaatiota, että sä oot innostunut sulle tärkeä asia, niin ehkä sä et ole siinä kännykäs kiinni. Koska kännykkää katsova ihminen niin voi yleensä näyttää siltä, että se ei välitä siitä, mitä ympärillä tapahtuu, vaikka se olisi kuinka valmennukseen liittyvä välin. Siinä oikeastaan noin, pukuhuone. Ykkösasioita elämän nojaa seinää tuu pois sieltä ja seisot vankasti omilla jaloilla, näytät siltä, että sulla on hyvä itseluottamus ja kaikki hyvin. Tietysti se, näissä kaikissa toi. Puhutaan niin ryhti, voisi olla hyvä sana, mikä tarkoittaa sitä, että hartiat on vähän vedetty taakse ja niska on niin kuin, takin kauluksessa ja rinta on niin kuin, vähän edessä. Että on niin kuin, oikeasti hyvä ryhdikäs asento, niin sehän niinku viestii myös sitä, että sulla on hyvä itsevarmuus sen sijaan, että sulla olisi niin kuin, keho kasassa, että sä oot niin kuin, hartiat vähän alhaalla, vähän lysyssä ja rinta niin kuin, painuu sisään. Ja se vaikuttaa jo äänenkäyttöönkin, jos painaa itsensä kasaan, ja sitten on vielä niska alhaalla niin se semmoinen pieneksi tekeytyminen niin näyttää siltä, että ei ole hyvä itseluottamus, ja sitten se, että avaa itseään, niin se taas viesti, niin päinvastasta, eli hyvä, hyvä itseluottamusta, mihin takin kiinnittää huomioon. No sitten treenien alussa otat tuota, aloitat tapahtuman. Toivottavasti aloitatte sillä, että otatte porukan kanssa ja aloitatte harjoitukset. Eli sanotte, että nyt alkaa, että lapset tietävät, nyt valmentaja aloittaa nyt harjoitukset hyvä yhteinen aloitus, siihen pieni motivointipuheenvuoro aina paikalla. Ei pidä olettaa, että joka päivä on kaikilla tapissa se mittari, kun tullaan, valmentajan täytyy vielä vähän kääntää ruuvia, että tänään haetaan taas sitä hyvää tekemistä. Tota, sitten se on ehkä maku asiat. että miten treenien alussa se puheenvuoro, mutta mä sanoisin, että lähelle. Ei silleen, että kaikki on missä sattu ja huudatte, että no niin, aloitetaan treenit, jatkakaa syöttelyä, Sielläkin Mikko ja Laura, siellä sadan metrin päässä, niin jatkakaa vaan. Ei ehkä sille, vaan kaikki lähelle, katsekontakti siinä ja hyvä, hyvä kontakti muutenkin, kun ollaan lähellä. Kaikki kuulee, mitä valmentaja sanoo. Ja sitten jos on oikein pieni lapsi ja ne istuu vaikka maassa, että jos te pyydätte lapset istumaan, ne on vähän rauhallisemmin hetkeä aikaa, niin coachin ei tarvitse ehkä ylistä sieltä ylhäältä, vaan coachi voi käydä vaikka kyykkyyn tai vähän korkeaseen polviasentoon. tulee vähän sinne alemmas. Että on tavallaan samalta tasolla ja helpommin lähestyttävä. Jos pelaajat seisoo, niin valmentaja ei silloin ehkä me istumaan sinne maahan. Tämmöistä voi ajatella siinä. Kuhan kaikki näkee, koodsi ja coachi näkee kaikki pelaajat. Eli selän taakse ei me ketkään. Siitä se lähtee. Edelleen se hyvä ryhti tietysti. Sitten treenien aikana tämä kehonkieli, niin jos siihen on aluksi panostanut, että haluat näyttää sillä, että se kiinnostaa ja sulla on niin hyvä meininki, niin se vesittyy kyllä aika nopeasti sille, että jos se niin minuutin jaksat olla katto, että miltä sä näytät, että sulla on niin asiallinen varustus ja hyvä ryhti ja energinen ote, ja sitten se minuutin kun treenit alkaa, niin vedät pipon silmillä ja hupun päähän, kädet tasku ja lysähät sinne, niin ei se oikein auta, että et kyllä se niinku semmoinen, hyvä kehon kieli, reipas pitää näkyä ulospäin koko ajan. Silloin, on iso merkitys, että ihan vaan, että jos pelaaja katsoo valmentaja, miltä se valmentaja näyttää. Ei, ei siis kasvoista ulkonäköä, vaan ihan kaikki se keho, että miten viestiä. Oletko sä läsnä siinä tilanteessa, onko sulle tärkeää tai kiinnostaa? se. Sitten treeni aikana nämä tämmöiset ohjeistukset, että, että tota, jotain harjoitteisiin liittyvää asiaa tai, tai jotain palautetta, niin Siinä taas se niin kuin käsien käyttö. Et, et jos, jos pistät jonkun homman seis, esimerkiksi haluat vähän opettaa, niin onko hyvä tapa seistä kädet takin taskussa ja siellä niin kuin vähän kyyryssä, kyyryssä. jotain papattaa menee, vai pitäisikö taas ottaa ne kädet pois sieltä lukosta ja vähän niin katsoa ihmisiä ja ehkä silleen vielä asettuu, että kaikki kuulee ja näkee. Vähän sama treenien jälkeen kuin treenien alussa. Mä toivon, että kaikki teette sitä, että otatte yhteisen lopetuksen, että taas kaikki lähelle, kaikki näkee, kaikki kuulee, pieni yhteenveto. Ja siinä taas se sama, että ei se vieläkään lopahda se valmentajan tekeminen, vaan vieläkin semmoinen sama ryhdikäs äh, sellainen kehon asento, missä olet tämän huomiota, koska se ei luontaisesti ole, ei mullakaan luontaisesti ole mikään hirveän hyvä ryhti, mutta mun täytyy oikeasti keskittyä siihen. Niin. Se miettiminen, että okei, mä puhun taas näille ihmisille tässä, ne katsoa mua. Miten mun kannattaisi olla tässä? Taas se kiinnostus päälle. Hyvä ryhti, kädet vapaaksi. Taas hyvä katsekontakti. Käyt niitä, et kato vaan yhtä, vaan katsot vuorotella niitä kaikkia. Siitä se lähtee. Ja taas asettuminen ehkä sama kuin alussa. Että jos ne lapset on istumassa, niin meetkä vähän alemmas itse. Ja jos ne seisoo, niin älä itse mene istumaan. Niin sitäkin mä oon miettinyt, että jos lapset istuu ihan peppumaassa, että istuu, istuu niin siinä kentän pinnalla, niin meneekö valmentaja silloin niin istumaan, että se menee samalle tasolle. Joskus se on hyvä, se viesti rentoutta, helposti lähestyttävyyttä. Sitten taas jos haluaa pitää sen tietyn pienen semmoisen niin sanotun auktoriteetin, niin coachi voi olla siinä just vähän niin kuin tai polvella. Että pikkusen korkeammalle ja vähän eri asennossa näyttää heti vakuuttavammalta. Kyykyssä vaan aika Vemäistä olla aika. Tällä ainakin mulla, jos pitäisi. No, sitten yksi keskeinen valmentajan viestintäympäristö pelaajille. Bussi, vanha kunnon, mennään johonkin pelireissulle. Niin kyllä mä luulen, että, että, että ihan pienten lasten kanssa ei välttämättä valmentaja reissaa vaan sillä, että on vähän aikuisia. Mutta että, kyllä varmasti teillä monilla näitä bussimatkoja tulee turnauksiin tai ihan sarjapeleissäkin. Niin Mitenkäs siellä? Tietysti Suomen tieliikennelaki ei tykkää siitä, että valmentaja seisoo keskellä bussikäytävää ja valmina lentää tulla, kun bussi jarruttaa peuran edessä. Pitäisikö sitä miettiä sillä tavalla, että, että, että tota, mikä on se kaikista turvallisin, jos haluaa bussissa puhua pelaajille? Olen niin nähnyt, että yleensä joku coach saattaa käydä niin kuin joku penkille sillä niin penkien väliin seisomaan, saattaa toinen polvi olla siinä penkillä, että se näkyy sieltä penkkien yli, kun se puhuu. Tai, tai sitten se ei tosin että pitää kiinni jostain. Mutta se, se linja-auto on vähän sama kuin taas pukuhuone, että se tarjoaa tietyt raamit, mitä ei ulkona ole, eli seinät tai tämmöiset. Niinku. Niin, siinä on taas helppo mennä nojailemaan johonkin. Niin kannattaa katsoa se, että ei ole taas johonkin sinne hattuhyllyyn vasten käsiä ollaan sitten taas niinku sillä että ei kiinnosta vaikka sanotaan, että nyt on tosi tärkeä turnaus ja sitten nojataan sillä, että ei jaksa seistä. No, se mikä olisi niin tällaisessa bussikontekstissa, varmaan kaikki tiedättekin, niin tota, sillä lailla siirrätte kaikki takkaosaan niin paljon kuin pystyy pakkaamaan fiksusti istumaan, että vaikka ne olisi ympäri, ympäri bussi muuten ne pelurit, jotenkin silleen, että kukaan ei se valmentajan takana, että näet kaikki ja kaikki näkee valkuja, siinä pystyt jotain juttelemaan. En kannusta ketään olemaan keskikäytävällä pitämättä kiinni, että se on vähän vaarallista. Viimeinen konteksti. Tuossa niin ottelu otteluaikana. Sekaan kohta, mitä tuonne chatti on tullut, kun mä pyysin teitä kirjoittamaan. Mä sanoisin, että tää on niinku. Mä koitan näissä aina miettiä niitä, ketä varten tätä tehdään. Mä koitan miettiä niitä lapsia, jotka me halutaan olevan innostuneita jalkapallosta. Niin kauan kuin lapsia rakastunut lajiin ja innostunut jalkapallosta, silloin on mahdollisuudet mihin vaan, koska silloin se tekee asioita sen takia, että se on kivaa, ja sitten se huomaamattaan hirveän paljon treenaa ja oppii asioita. Ja tämä Valmentamme, valmentajan kehonkieli ottelun aikana on varmaan niinku keskeisimpiä motivaation tappajia lapsille. Et tietysti yhdistettynä sellaiseen veemäiseen sisältöön, joka suusta tulee väärää aikaa väärällä tavalla. Tämä kysymys heitän teille. Ei tarvitse vastata chattiin, jos ette halua. Enkä, enkä, nyt vaadi sinne, mutta olet ottelua valmentamassa ja vastustaja tekee maalin teidän joukkueen verkkoon niin joku pelaaja, puolustaja, vaikka joka on lähellä siinä tilanteessa, katsoo penkille sinua kohti valmentajaa, niin minkälaisen coachin hän siellä näkee? Hän ei kuule välttämättä mitään, mitä sanot, mutta näkee kehon kielen. Niin miltä sinä näytät sen jälkeen, kun pallo on mennyt verkkoon? Ja varsinkin, jos se pelaaja joka katsoo sinne penkille, on semmoinen, joka on tehnyt just virheen kaikkien muiden mielestä, omasta mielestä, valmentajan mielestä, kaikki tietää, että se pelaaja teki nyt jonkun jutun, mikä aiheutti sen, että vastustaja sai maalin. Sitten hän katsoo ensimmäisenä, jos ei vanhemmat ole katsomassa, niin hän katsoo ensimmäisenä vaihtopenkille, että miltä se valmentaja näyttää. Että onko se, kuinka paljon haittaa, että mä nyt mokasin tässä. Minkälaisen viestin annat sille pelaajalle sillä hetkellä. Ja nämä on niitä juttuja, mihin kannattaa kiinnittää huomio tosi paljon. Et ne tilanteet, missä on itsellä tunteet pinnassa, niin miten viestit kehollisesti niissä tilanteissa. Et jos se pelaaja katsoo penkillä ja siinä vaiheessa valmentaa selkä kentälle päin ja paiskoo juomapulloa tai potkii huoltajaa tai, tai tota, pistää kädet ristiin ja alkaa mököttää, niin se yhdistyy vielä, että että sen pelaaja, joka katsoo sinne penkille sen olosena, että nyt mä mokkasin, että valmentaja vielä huutaa sen nimen ääneen. Tai se ei, te ette nyt luikertelle tästä pois sillä, että te olette hetken aikaa sillä, että, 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 että niin te alatte heti tsemppaamaan ja taputtaa, että hei mitään, hei uutta vaan pallo keskellä, jatketaan peliä. tohon asti hyvä. Sitten kun peli lähtee uudestaan liikkeelle, niin sitten te huudatte sen pelaajan nimen, joka siellä vähän mokas, ja annatte sille jonkun ohjeen, että tee seuraavaksi näin. Ihan sama vaikutus, ei se halua kuulla sitä omaa nimeä ääneen huudettavaan siinä ihan heti sen maalin jälkeen. Se on nyt sitä ääneen käyttöä sisältöä, mutta se tärkeämpi pointti tässä on, on se, että pitää hallita se, että miltä näyttää niissä tilanteissa, koska se lapsi aika helposti haluaa katsoa sen palautteen, että mitä aikuinen hänestä ajattelee, että kelpaako hän edelleen ja onko hän riittävä ja, ja Se on kuitenkin yksi maali, että minkälaisen merkityksen sille antaa. Eli miltä näytät ottelutilanteissa, kun vastustaja tekee maali. Toisaalta sitten, jos oma joukkue skoraa ja pelaajat riamuitse ja maalintekijä katsoo penkille, minkälaisen valmentajan haluaisi siellä nähdä? Onko se tyyli semmoinen niin veikkausliiga hakan valmennustiimissä oleva ossivirta, josta on saatu klippejäkin johonkin urheiluhailaitteihin, kun tulee maali, niin se vetää sieltä ihme hyppyjä ja tanssiliikkeitä ja tuulettaa aikuisten veikkausliigapelissä niin mitä ne lapset haluaisivat nähdä coachilta? Haluaisivat ne nähdä coach, joka on pipo silmin, penkillä, kädet puuskas ja murisee apuvalmentajalle tai jollekin vaihtopelaajalle. No ei tämä peli vielä ohi, että se oli vasta ensimmäinen maali, että nyt tässä täytyy laittaa jäitä hattuun. Että. että kyllä se pelaajakin haluaa nähdä, että coach on innoissaan ja hänen puolesta tyytyväinen, että hienoa kun teit maalin. miten sä näytät sen? Paljon tämmöisiä ei voi kiinnittää huomioon. Mä oon itse tuossa surkea. Jos te luulette, että mä oon itse näistä kaikista tosi hyvä, niin te et ole nähnyt mua valmentaa, kun mä vedän tunteella ja kuinka mua ärsyttää, jos tulee joku moka tai tulee maali omaan päähän. Niin minäkin osaan näyttää tunteita kentän laidalla. En mä sillä, että mä osaisin itse tämän kaiken, mutta näitä kannattaa. Siis mä oon tosi paljon näitä miettinyt ja kehittynyt sen takia, että mä oon kiinnostunut tästä. Ja se, miten te voisitte harjoitella tätä puolta kehon kieltä, niin teillä varmaan aika monille kuvataan jotain otteluvideoita. Joku kuvaa kameralta, tai sitten näitä automatisoituja systeemeitä, saattaa olla jollain seuroilla tai, tai jotain. Mutta se kuitenkin todennäköisesti aika monet teistä saa jonkun pelivideon kauden aikana. Toivottavasti saatte. Niin pyytäkää kuvaajaa kuvaamaan välillä niin, että sinäkin näyt valmentajana siellä. Mistä sitten pystyt analysoimaan videolta sitä, että miltä sä näytät, kun se coach. Se on aika hyvä oppi kaikille. Tai pyytäkää joku kuvaamaan pelkästään yksi raita, missä näkyy joku puoli aikaa, kun sä coachat. Siinä ei näy muuta kuin valmentaja. Siinä näkyy penkki valmentajien toiminta. Siitä saa aika hyvää raitaa nimittäin sitten, millä pystyy analysoimaan vähän, että hetkinen, voisikin tehdä jotain paremmin, missä mun kannattaa seisoa ja miten mun kehon kieli siinä ja onko mä joku edessä ja tämmöisiä. Sitten artikulointi. Tulehmo Jani löi mulle painetta, että hän oli käynyt jossain tämmöisessä esiintymisvalmennuksessa, missä oli hyvä setti artikuloinnista ja harjoituksia. Niin mä vähän poistin painetta itseltä, että en mä teille harjoituksia teetä tässä, kun live-tilanteessa, mutta mä kerron teille artikuloinnista. Mistä on kysymys, niin on kysymys siitä, että kuinka puhetta tuotetaan niin, että se on helposti ymmärrettävää. Ja artikuloinnin yhteys tähän esiintymistaitoon on se, että hyvin artikuloiva ihminen vakuuttaa yleensä kuulijat ja vaikuttaa ylipäätään uskottavalta ja sen oman asian osaavalta henkilöltä. Se on tosi merkittävä osa sitä esiintymistaitoa ja uskottavuusvaikutelmaa, että puhut selkeästi. Artikulointi on vähän vaikea sana. Ja mä mielelläni itse sen niin, että artikulointi on vain osa selkeää puhumista. Että, että selkeä puhuminen se, että on helposti ymmärrettävää, niin täytyy myös sanat ymmärtää. Artikointi tarkoittaa käytännössä sitä, että puhuessa äänteet tulee selkeästi. Kirjaimet eivät mössöksi ja kuulee sanat selkeästi. Ei ole sellaista niin kuin, epäselvyyttä kuulijalle, että mitä hän tuo toinen sanoi. Se, mikä tämän tekee vaikeaksi kun puhutti viimeksi vireytymisestä ja siitä kehollisesta reaktiosta, mikä tulee esiintymistilanteissa, joita valmennustilanteet varmasti laukaisee, niin näissä jännittävissä tilanteissa monilla meistä just kasvojen lihakset ja puhumiseen liittyvät lihakset jännittyy. Eli meillä on niin kuin posket ja leuat ja täältä nämä lihakset, niin saattaa olla vähän kireellä ja kurkku. Niin tota, se on vähän paha yhdistelmä, että samalla pitäisi artikuloida hyvin ja samalla keho niin kuin antaa sulle impulssia, että nythän tämä artikulointi menee vaikeammaksi. Ja sitten se, mikä tämän tekee vielä vaikeammaksi, on se, että yleensä kun se hermostus kasvaa, eli vireytyminen käynnistyy, niin jos ei ole tottunut hallitsemaan tai ollut esiintymiskoulutuksessa, niin jännitystilassa ihminen saattaa puhua nopeammin. Ja silloin kun tuottaa puhetta nopeammin, niin artikulointi on vaikeampaa. Eli näissä myös jännittävissä valmennustilanteissa niin helposti voi käydä että artikulointi sakkaa verrattuna siihen, kuinka selkeää puhetta pystyy tuottamaan jossain paineistamattomassa tilanteessa. Tässä on muutama vinkki sitten tähän puheen selkeyttämiseen. Ja artikuloinnilla ei ole siis tekemistä puhevikojen kanssa tai tällaisen, jos ääntä on kirjaamme väärin. Että se on eri asia, eikä nämä vinkit liity siihen mitenkään ja sille, jos on synnynnäistä joku puheenvika tai joku tämmöinen, niin se on eri asia. Silti pystyy artikuloimaan yleensä ihan hyvin, vaikka olisi joku tämmöinen, että tämä ei liity siihen asiaan nyt. puhuttiin viimeksi vähän valmistautumisesta. mikä tahansa ne tilanteet, mitä nyt tuossa listattiin, missä kehon kieltäkin tarvitaan, niin on sen kiva, että coach olisi vähän nähnyt vaivaa ajatustyötä, miettinyt, että mitä haluaa puhua. Sulla on kuitenkin niitä hetkiä siellä tapahtumassa, missä näet pelaajat, on sitten treenit tai ottelutapahtuma, missä sä otat niitä puheenvuoroja. Treenin aloitus, harjoitteiden näyttäminen, palautteet, treenien lopetus. Niin etukäteen, jos vähän miettisi, mitä aikoo sanoa, niin puheen tuottaminen on helpompaa, artikulointi on selkeämpää. Ja jos millään tavalla pystyy rentouttamaan itseään ennen kuin hommat alkaa, että ei ole se pahi vireystila päällä siinä aloituksessa, että se olisi vähän jo mennyt ohi, niin silloin se puhuminen on helpompaa. Sitten tietoinen hidastusvivun vetäminen. Kun siinä vireytymisessä on nyt se piirre, että herkästi alkaa puhua nopeammin kuin ehkä luontainen rytmi tai mikä siihen tilanteeseen sopisi parhaiten, niin sitä vaan sitten kannattaa miettiä, että tänään tässä tilanteessa nyt mä koitan puhua vähän rauhallisemmin. Julkisuudesta on pari henkilöä nyt mulla jäänyt mieleen tässä ihan sanotaan vaikka kahden viime päivän aikana. Itse asiassa, joo, oliko jopa vaan, vaan eilisen aikana. Katsottiin kotona vaimon kanssa kahta tällaista suomalaista viihdeohjelmaa telkkarista. Molemmissa ohjelmissa oli yksi tämmöinen juontaja kautta paljon äänessä jaksossa oleva henkilö, joka mä kiinnitin heti itse huomioon niin ammattini puolesta siihen, miten hän... tai he puhuivat. Ja sitten mä kysyin mun vaimolta, että kun hän ei ole tuota viestinnän ihminen, kysyin vaan, että miten sun mielestä toi, saako selvää, mitä noin puhuu, tai se sanoi vaan jotenkin, että puhuu, puhuu tosi ärsyttävästi. Sitten mä olin silleen, että no toi on kyllä ihan hyvä ilmaisu, mutta, mutta mistä se johtuu? Ja sitten hän ei oikein osannut sanoa. Mä heitin vaan, että tämä molemmissa ohjelmissa mä huomioon kysyin, niin sanoin, että huomaatko, kun kumpikaan ei avaa suuta kunnolla, kun puhuu. Ja silloin, kun ei avaa suuta, niin on tosi vaikea artikuloida, koska osa kirjaimista ja äänteistä tarvitsee tilaa suussa, että ne voi muodostua. Niin se on jännä. Mä en tiedä, jos se niinku luontainen puhetapa on semmoinen, että hampaat on paljon yhdessä ja suu aika kiinni. Miten sen saa, niin kun, aika paljon vaatii treeniä, mutta on yksi syy, minkä takia artikulointi voi olla tosi vaikeaa. No, on se vähän vaikea, jos olisi peruna suussa, eli suu kiinni, niin koittaa selkeästi puhua. No sitten, mikä lastenkaan on tärkeää tähän esiintymiseen liittyen, niin aika ytimekkäät puheenvuorot ja aiheeseen liittyen tosi lyhkäsiä. Ei jaksa kuunnella, jos alkaa jaarittelee. Ja tässä on linkki tuonne ykköseen. Helposti näen, että coachit lähtee jaarittelemaan, jos ne ei ole valmistautunut siihen, että mitä ne haluaa sanoa. Sitten nämä termiasiat, en tiedä, naurattaako pelaajia sitten, kun valmentaja on käynyt vähän koulutuksessa ja se oppii uusia käsitteitä, että sitten niitä aletaan käyttää siellä harjoituksissa ja ottelupalavereissa, niin koita aina puhua sillä tavalla, että yleisö ymmärtää, jos ne on niitä pelaajia, lapsia, niin niille pitää selittää asiat sillä että ne tajuu, että se ei välttämättä ole se diagonaalisyöttö, se ihan ykkösjuttu, tai minkä ne ymmärtää. Ja ollaan niitä kuultu, Kuultu tuota esimerkkejä, että valmentaja huutaa lapsien pelissä jonkun nimen ja huutaa, että ylös, ylös, niin se pelaaja alkaa hyppimään paikallaan, koska se haluaa päästä ylöspäin. Valmentaja haluaa, että se menisi niin kuin lähemmäs vastustajan maalia. Tai sitten jos sanotaan, että leveyteen, niin se lapsi voi miettiä, että mitä hän mun tarvitsee, mikä, mihin. Ei kaikki ymmärrä. Ja sitten näitä tämmöisiä erilaisia termejä, mitä nyt voi tulla. Niin tota, varmistelet aina, että lapset ymmärtävät sanat, mitä käytät ja koet puhumaan yksinkertaisesti. Siinä alkaa olla sellainen paketti selkeäseen puhumiseen, että kuuntelijat jaksaa kuunnella ja silloin kun valmennettavat jaksavat kuunnella, niin heillä on ehkä potentiaali oppia jotain ja saada jotain irti siitä tapahtumasta. Ihan kohtalaisen tärkeä asia voisi olla. Viimeinen, millä vangitset sitten yleisön mistä tahansa. Ole kiinnostunut siitä porukasta, kenen kanssa asioit. Mietit esimerkkejä, mitä ne lapset ymmärtää. Kysyt heiltä kysymyksiä, johon ne saa vastata. Annat heille tilaa ja osallistuu. Ja silloin, kun saat kiinnostunut, osaat kiinnostusta, niin se on myös sitä, että se kohdinat sun viestiä, niillä sä puhut heille sillä tavalla, että se on heille se viesti ja silloin se on kiinnostavampaa kuunnella. Otan pikku tähän paikkaan. Tämä on nyt vähän kaukana esimerkki. Mulla on tietysti epäreilu etu, kun olen itse pelannut tämmöisiä FIFA-konsolipelejä ja muita tässä pitkin elämääni lapsesta saakka. Tota, meidän piti kerran motivoida pelaajaa tämmöiseen nopeuskestävyysharjoitteluun, ja, ja sehän tarkoitti osin sitä, että juostaa aika paljon ja vähän rankkoi päiviinä, missä se on painotuksena fysiikassa. Ja mä sitten kyselin pelaajilta vähän, että kuinka moni teistä on pelannut FIFAa. No, tiedättekö, kun 14-vuotiaat pojilta kysyy, niin sieltä nousi kaikilta käsi. 12-10-vuotiaat kysyy, ja niin aika moni nostaa kättä, on pelannut FIFAa. Sitten kysyin niiltä, että mikä on toista tamina siinä jos pelaajan ominaisuuksia miettii Fifasta, mikä on stamina. Sitten ne sanoo, että no se on se, kuinka kauan se pelaaja jaksaa juosta. Kyllä. Mitä siinä Fifasta tapahtuu, sitten, jos se stamina menee punaiselle tai loppuu kokonaan? Yleensä se pelaaja loukkaantuu. Tai lastenkielinen sanoo, että se pelaaja rippaa. Eli, eli tota, se loukkaantuu ja joutuu tulla pois kentältä. Sitten mä kysyn niiltä sen jälkeen, että mitä jos teidän stamina on niin huono, että mä laitan teidät pelaamaan, sitten mä joudun vaihtaa, teidät pois kentälle kun te loukkaannutte, niin onko se valmentajalla järkevää peluttaa sellaisia pelaajia? Tai laitatteeko te itse fifas kentälle ne, kello on huono stamina? Onko ne teillä avauksessa? Ne, ne lapset sanotaan, ei joo, en mä niitä laita kentälle, kun ei, ne pitää vaihtaa ja sitten se menee yksi vaihto pois. Niin ihan tällaisiin kuin yleisön kiinnostuksen ja heidän maailman kautta yritin lähestyä silloin tätä nopeuskestävyysjuttua. Sitä alettiin puhua siitä, että minkä takia me on tärkeää harjoitella myös sellaisia ominaisuuksia, eikä vaan, vaan jotain tota, maalintekoa. Ja sitten he alkoi ymmärtää sitä kokonaisuutta, että niin, että tästä täytyy olla monenlaista osaamista, että pärjää. Pitää myös jaksaa juosta niin kovin juoksui paljon. Öö. En tarkoita, että teidän täytyy nyt kaikkien osata FIFA-konsolipelin pohjalta puhua lapsille, mutta se auttoi minua. Se oli mun esimerkki, jolla mä pääsin samalle levelille ja sain heidät kiinnostumaan siitä mun jutusta. Se voi olla joku sun oma esimerkki sun elämästä tai töistä tai omalta peliuralta tai mikä tahansa. Semmoisilla, mitkä puhuttelee niitä lapsia, niin ota vaan esimerkkejä, tarinoita ja ota ne mukaan siihen juttuun. Sillä ne jaksaa kuunnella. miten voi treenata artikulointia ja selkeää puhumista, niin tässä on tämmöinen hauska lause, miten loppuilla voitte hokea. Floridan broileria reilu litra maitoa. Mä meni oikein, sanon aika nopeasti. Floridan broileria reilu litra maitoa. Tärkeää on, missä pitää pienen sellaisen tauon, ettei me sekaisin. Voitte kokeilla siinä, jos kukaan ei kuule ja olette yksin, niin kokeilkaa sanottua aika nopeasti. Niin... ja vaikka kaksi tai kolme kertaa peräkkäin toinen hyvä, hei, vähän pilkäs silmäkulmas, niin jos teillä on karaoke-laitteet kotona tai kaverilla, niin treenatkaa jotain tota, räppibiisejä. Toi Cheekin timantit on ikuisia monille tuttuja, se on aika nopea rytminen, et jos sen pystyt tiputtaa karaoke joskus sille, että menee oikeat sanat, niin sitten on jo kieli aika hyvin vetristynyt ja artikulointi toimii. On niitä varmaan muitakin räppejä, mitä pystyy vetämään, voi treenata nopeata settiä, mutta se on sellaista kivaa harjoitusta, että pystyy tuottamaan nopeasta puhetta ja jos sen pystyy tekemään niin, että kuulija ymmärtää, niin se on hyvin artikuloitu, vaikka se on nopeaa rytmistä. Sellaista. Varmasti löydätte artikulointiharjoituksia netti täynnä niitä, jos lähdette googlettelemaan, niin saatte hyviä. Tämä Floridan broileri on tämmöinen klassikko. Eli jatkossa tiedosta se, että miten puhut. Miten tuotat puhetta ja keskity siihen artikulointiin, eli kuinka muodostat ne sanat niin, että ne on mahdollisimman ymmärrettäviä. Äänen käyttö tässä toiseksi viimeinen osio. Tässä on vaan tota lueteltu, mistä ääni muodostuu. Annan vähän vinkkejä tuohon tärkeän työkalun käyttämiseen. Eli miten, miten sä pystyt niin kuin ääneen kanssa tekemään ja kikkailemaan. Eli ääniala, rekisteri, kuinka matalalta ja korkealta pystyy tuottamaan, tuottamaan puhetta. Eli pystyy vaihtelemaan sitä, että puhuuko matalalta vai puhuuko korkealta. Ja aika helppo muistisääntö, jos sä haluat sitä välivaihella, niin leuka ylempänä tulee kurkusta enemmän ääni, sellainen kuulas ja kirkkaampi, ja leuka alhaalla tulee rinta-ääni, joka on vähän syvempi ja tummempi, ilman, että tarvitsee tehdä mitään hirveätä muutosta. Et se on vaan ihan se, että onko leuka mihin suuntaan, niin se ääni muuttuu vähän. Niin tota, ja jos te joskus valmentamisen jälkeen, treenien jälkeen, pelin jälkeen huomaatte, että on vähän kurkku ja vähän ääni mennyt, niin olette ehkä vetänyt vähän leuka pystys ja kurkusta sen äänen. Et koittakaa keskittyä valmentamisessa siihen, että välillä vähän tuolta haetaan rinnassa se ääni, niin ei me kurkku niin kipeäksi. Sitten on äänen sävyt, ja tämä on sellainen asia, mikä haluan, että nyt muistatte, kun te joudutte nostamaan volyymia, eli olette vaikka ulkona tai hallissa, sisätiloissa, kenties joku salitreeni, koulusalissa, missä kaikuu jotain, että on niin hirveästi meteliä tai tuulee ulkona, joudutte nostamaan äänen voimakkuutta, niin pitäkää huolta, että sävy ei muutu vihaseksi koska lapsi saattaa aika helposti tulkita niin kuin aikuisen voimakkaan äänenvoimakkuuden, että se on niin huutaa tai se on vihanen, niin pystyy käyttämään aika kovaa ääntä sillä, että on, on pehmeä, ystävällinen ja sopiva jämäkkä. Se on, sitten olette niin kuin tosi ultimate hyvä äänenkäyttötaso valmentajana, kun te osaatte sen lempeän, kovan äänen. Se on, se on äärimmäisen hyvä. Mulle kerran kokenut coachi sanoi, että toi on tärkein asia tyttöjen valmentamisessa, niin mä oon nyt sitä mieltä, että se on yhtä tärkeä kyllä poikienkin valmentamisessa, mutta, mut tota, kannattaa tota miettiä. Eli kun voimakkuus kasvaa, niin pystyt säätämään vielä ääneen sävyä. No sitten tähän puhumisen kiinnostavuuteen liittyviä, jos te haluatte, että lapset kuuntelee teitä, niin pitää käyttää prosodia, joka on sitten tällaista vaihtelua. Eli teillä on mahdollisuus tuoda erilaista intonaatiota, painotuksia ja rytmiä puheeseen. Intonaatiothan on sellaisia korostuksia, että tulee puheeseen sellaisia pieniä nostoja, että kuulostaa sävelkuluku vähän kiinnostavammalta. Sitten painotukset on taas niitä, joita sinne alkupainoa. Että tässä treenissä on tärkeää. On sinne painotuksia, tämä lähtee nyt tästä niin se tuntuu heti vähän semmoiselta, että ei tämä on tärkeää. Ja rytmi on sitten taas tauotusta, eli miten, miten pitää taukoja, rytmittää puhetta niin, että se ei ole koko ajan yhtä puuroa, vaan välillä stoppaa ja sitten taas jatkaa. Sitten on tämä puheen nopeus, tempo, nopeuden vaihtelu. Mm. Kuvitelkaa nyt, että tunnetta varmaan ihmisiä, ketkä puhuu hitaasti ja ketkä puhuvat nopeasti. Jos joku puhuu hyvin rauhallisesti ja se jatkuu kenties pidempäänkin, niin voi olla, että keskittyminen alkaa herpaantua. Ei voi ehkä puhua liian hiljaa lapsille, ne ei ehkä tykkää jaksa kuunnella. Sitten taas liian sellainen moottoriturpa, joka vetää konekiväritulituksella, täkä, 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 se juttu tulee hirveän paljon lyhyessä ajassa, niin sekin vaikeuttaa keskittymistä. Mä oon itse luontaisesti tosi nopea puherytmillä varustettu, että se mun, mun puheen on hyvin nopeata. Ja koulutustilanteessa, kuten tänään, niin mä koitan koko ajan suitsia sitä ja olla sellainen, niin koitan hakea sopivaa tempoa tähän tilaisuuteen. että Mä saan tämän asian vedetty tunnissa, ilman, että mä juoksen sillä, että teillä tulee hengästyminen ja toi tykittää vaan. Ja se on sellaista, mitä mä tässä joudun koko ajan miettimään. Joo. Sitten on vielä noin äänen korkeudet, että kuinka korkealta, korkealta ja matalalta vetää. Sitten volumi käytiin jo läpi. No äänen voimakkuutta voi joutua nostamaan sen takia, että kaikki kuulis paremmin. Se on ihan ilmiselvä. Teillä tulee monta tilannetta mieleen, mistä joudutte, joudutte, huutamaan, että asia kuuluu. Joskus te joudutte ehkä haluatte korottaa ääntä sen takia, että olette vaikuttavampia, saatte jonkun asian perille, että lapset tottelee esimerkiksi. Mutta oletteko miettineet koskaan tuon niin äänen madaltamisen tai vaikka kuiskaamisen merkitystä? kun pelaajat on siinä lähellä ja sanotaan jotain tärkeää, niin se, että madaltaa ääntä ja jopa kuiskaa. Tämä on hei vaan teille tämä. Mä en ole muille kertonut tätä. Niin se tuo semmoisen intiimin jutun ja ehkä silloin heristää korvi vähän tarkemmin. Kannattaa kokeilla joskus. ottelupalaveriskopissa, kopissa, jos te sanotte, että hei, tämä on muuten tosi tärkeä juttu niin se voi sanoa eri tavoin, että se voi tuntua erilaiselta. Joskus voi puhua silleen vähän, jos on mahdollisuus äänenkäytön puolesta, että, että kaikki kuulee silti, niin voi vähän ottaa matalammaksi ja ehkä kuiskata jopa. Se on teho Sitten tähän loppuun vielä pohdintoja, niin miten esiintymistaitoja tämä meidän rakas intensiteetti voisi liittyä toisiinsa. Mehän puhuttiin, jos olette olleet mun aikaisemmissa webinaareissa, ollaan puhuttu tästä lasten intensiivisestä läsnäolosta ja aktiivisesta läsnäolosta futisharjoituksissa ja, ja siinä tätä vähän sivuttia käytiin läpi. Ja me päädyttiin siinä pohdinnassa siihen, että me haluttaisiin lapsilta myös tätä keskittymistä ja läsnäoloa silloin, kun pallo ei pyöri. Että se oli niin kuin yksi juttu, mitä me lähdettiin hakemaan lasten näkökulmasta, että mitä se on semmoinen intensiteetti. Okei. Okay. Mitä korkea intensiteetti harjoituksista teille tarkoittaa? Miettikää itse, mitä vastaisitte tähän. Joskus treenataan ulkona marraskuussa. 11-vuotias pelaaja painaa treenit nollakelissä pipokallella ja nenäpunaisena. Valmentajana olet vaatinut treenien alussa kaikilta, että nyt tänään on sitten kova intensiteetti päivän treeneissä ja treenien loputtua ehkä torut, että intensiteetti on ollut sitä, mitä haluttiin. Sitten tämä 11-vuotias tulee kysymään treenin jälkeen sulta, että mitä se intensiteetti tarkoittaa? Mitä sä vastaisit sille lapselle? Ja on sisältää sen, että kun katsot harjoitustapahtuman, niin mitä sä haluat siellä nähdä? joku havaintohan valmentajalla on, jos miettii, että se vaatii intensiteettiä, ja sitten se osaa kertoa, että oliko vai eikö. Onhan sillä joku juttu, mitä se havainnoi silloin, mihin se keskittyy. Niin mitä sinä haluaisit nähdä silloin, kun sä puhut, että pitää olla hyvä intensiteetti? Sitten kun sä keksit tähän vastauksen, ja jos sä käytät sana intensiteetti, niin kuin tosi moni tänä vuonna ja tänä, tänä päivänä käyttää tuolla kentillä, ihan hyvä sana sinänsä, siis tykkään itsekin siitä, niin Sun pitäisi sun tehtävä on pelaajillesi opettaa, että mitä sinä tarkoitat sillä sanalla ja miten ne pelaajat sen sun vaatimustason saa täytettyä. Eli jos sun mielestä on treenissä ollut hyvä intensiteetti, niin kerro heille, mistä se tuli ja mitä sä haluat tehdä lisää. Jos sitä ei ollut, niin sun täytyy kertoa, että mistä tekijöistä sitä tulee lisää ja kuinka ne tekevät ensi kerralla paremmin se, että käytetään sanaa intensiteetti aikuisten maailmassa ja tuodaan se lapsille, niin se ei tarkoita, että siellä tapahtuu yhtään mitä siellä kentällä eri tavalla kuin tuo uusi sana. Ymmärrätte tämän. Minulla on tuossa pari malliharjoitetta, mitä mä oon joskus käyttänyt aikaisemmin koulutuksissa, niin mä otin tähän mukaan, että tuossa on pari erilaista lähestymistapaa tai harjoitetta, ja mietitään, että miten valmentaja voisi saada näihin paremman intensiteetin tässä harjoitteessa pallo lähtee toiselta maalivahilta. Siinä on tuollaiset kolme aluetta, eli pienemmät päätyalueet ja keskellä isompi alue. Punainen joukkue avaa peliä ja yrittää hyökätä tekemään maalia. Sininen joukkue tuossa puolustaa. Ja tässä on tarkoitus harjoitella korkealla puolustamista tuota joukkueen prässäämistä ylhäältä. Ja tällaisella harjoitteella ajatuksena on se, että kun maali pallon liikkeelle, niin silloin kun syöttö lähtee, niin sininen joukkue saa lähteä riistää palloa tässä voisi olla vaikka hakuna, että valmentaja haluaa, että sininen joukkue vetää täysillä juoksut ja yrittää riistää palloa koko ajan niin kovaa kuin jaloista lähtee. Eli saadaan saada sitä niin juoksuvauhtia sitä kautta. Ja sehän pitäisi nopeuttaa myös punaisen joukkueen liikuttamista, kun tulee nopea paine, pitää nopeammin syöttää. Mutta tämä niin kuin, että miten valmentaja saa tässä sen, mitä se haluaa, niin on niin monta eri tapaa, nyt mä siis kerron teille, ei teidän tarvitse arvutella tai vastata. Mä oon tässä sen takia, että mä jaan mun näkemyksiä. Niin ennen tätä harjoitetta minä ottaisin porukan kasan ja kertoisin heillä. en pelkästään säännöt, niin kuin yleensä tehdään. Mä aloittaisin ehkä tai lopettaisin vähän makuasia. mutta hyvin painokkaasti puhuisin, että mikä tämä koko homman idea on. Idea on se, että kun me lähdetään riistää palloa, niin kaikki juoksee täysillä ne juoksut loppuasti ja silloin on kovin juoksui tehtävä, ja tässä harjoitellaan sitä. Ja haluan nähdä niitä kovia juoksuja puolustavat joukkueelta aina pallollista kohti. Sitten makuasia ja sit va maku -asia, valmennustyyli kysymys, että kummin sen tekee, että onko se niinku sen kovan äänenkäytön me meuhkaamisen kautta, että saadaan ne pelaajat juoksemaan, vai voiko se tulla sillä tavalla, että siellä on nyt vaikka vaikka tuossa tota, voisi olla joku Lauri tai Mikko tai Laura tai Miisa, ihan sama. Ja tunnet pelaajat niiden nimeltä, vaikka tuo lähin pallo voisi olla vaikka Laura. Pallo lähtee liikkeelle, tiedetään, että pressi voi alkaa, niin valmentaja voi vaan sanoa nimellä, Laura, Laura. Se voi riittää, se lapsi aktivoituu siitä. Valmentaja huomauttaa nimellä. Se muistaa, mitä just sanotte, että täysi ja täysi. Sitten jos se vetää vähän puolvaloilla, valmentaja voi sanoa, Laura, mitä piti tehdä? ei tarvitse huutaa. Se voi sanoa nimellä, se riittää monesti, että se pela tekee vähän paremmin tai niin oikeasti pistää paljon enemmän likoa. Se on se toinen vaihtoehto. Et ei tarvi aina niin kuin ja, ja vetää ihan niin kuin ämyrit täysillä, että juoskaa. Se voi tulla ihan henkilökohtaisen pienen koutsauksen kautta. Että mä haluan sulta vähän kovemman juoksun ensi kerralla, Mikko. Ja sitten kun se pallo lähtee, Mikko lähtee täysin ja sitten että hyvä Mikko, just noin. Ja sitten se Mikko juoksee seuraavankin taas täysin. Sitten se olisi toinen treeni, joku valmentaja voisi haluta kovavauhtisia pystyaloitteita, niin tässä olisi kolmella alueella taas pelaamista, että päätyalalle saa mennä, kun sinne tulee pallo. Niin se, että miten me saataisiin tuonne niitä kovavauhtisia juoksuita tuonne tai tyhjälle alueelle, niin siinä on taas sama asia, se makukysymys. Kaikista tärkeintä olisi, että se olisi pelaajassa sanattu etukäteen, perusteltu, miksi me halutaan niitä, ennen kaikkea tämä, että kerrotaan, miksi me halutaan niitä, koska jotkut pelaat, hän ei tee noita juoksuista treeneissä, kun ne sanoo, että no, kun mä menen Okei, okay. sitten jos valmentaja kuulee tällaisen argumentin, niin pitää perustella, että miksi me tehdään tässä harjoitteessa silti ne juoksut ja mihin saa avaa vaikka tilaa, tai, tai, nyt harjoitellaan vaan, että opitte tekee kova vauhtisia juoksuja ja ajoittaa syötön kanssa juoksun, että te me ja silti me kovaa, kunhan ne perustelut tulee sieltä. sitten sen jälkeen taas, että haluatko siellä kovalla äänenkäytöllä ja, ja, energialla saada sen, että tapahtuu, vai voiko olla sellaista vähän hillitympää taas nimellä, että Matti, mihin piti mennä, millä vauhilla? Tai jos tuli juoksu, sanot, että hyvä kun teit sen aloitteen, mutta piti mennä täysillä, ei ollut vielä täysillä. Se sellainen henkilökohtainen palaute, ei tarvitse olla vihainen, ei tarvi huutaa, ihan saletissa se pelaa tekee ensi kerralla vähän paremmin. Ja tässä haluan lopettaa mun osuuden tähän ajatukseen, valmentajan oma tyyli, mihin me tuon törmään tässä mun työn aikana, että voi olla kahta ääripäätä ehkä se valmentajan oma onnellinen tyyli, kuin coach Voi olla tällä hiljainen, hillitty, rauhallinen, joka saa silti ihan älyttömän hyvän intensiteetin, koska se motivoi ja nimellä ohjaa ja vaatii. Ja sitten on näitä, itse kuulun tähän kategoriaan, että mä oon kanssa, että mä käytän voimakasta ääntä ja ei vahvasti ja on paljon äänessä, niin kyllä silläkin tavalla saa sitä tapahtumaa ja mitä haluaa liikettä vauhtiin. Et molemmilla tyyleillä. Mä halusin teille lopuksi tuoda siitä näkökulmasta, että putaan esiintymisestä, ei esittämisestä. Valmentajan täytyy olla oma itsensä luonteva, mennä omilla vahvuuksilla. Me ollaan siinä tilanteessa nyt, että pitää ymmärtää, että jokainen valmentaja voi olla hyvä coachi, on se oma tyyli tässä mikä tahansa. Se on se, että miten sitä käyttää niin saada hyviä tuloksia. Älkää lähtekö matkimaan ketään. Tehkää omalla tyylillä ja sitä hiotaan paremmaksi, niin sillä se tulee se hyvä tekeminen. Tässä on tällainen kiitos huomiosta dia, koska mun aika tuli täyteen. Mä katselen täällä tänne chattiin, että mitä tänne tulee, saatte kysyä multa tai haastaa. Voitte pyytää myös puheenvuoron, Jani avaa sitten tuolta mikkiä ja voidaan keskustella. Että täällä ollaan. Eli hit me, jos tulee jotain mieleen. Mä voisin hei, nostaa yhden jutun esiin, mikä on mun mielestä niin kuin sellainen, mitä näkee paljon. Me, mehän tietysti halutaan sitä, että valmentajat elää koko sillä tunneskaalalla tietysti mukana sen oman persoonan kautta niin valmennustilanteissa, oli se ottelussa tai harjoituksissa. Mutta mä mietin näitä niin kuin negatiivisten tunnereaktioiden niin kuin hallitsemista. Se tästä puhuitkin jo tuossa äsken, että mit, millaisia keinoja sille voisi olla, koska me reagoidaan tunteella kuitenkin, että se hetki, kun esimerkiksi se pallo ja omissa tai tulee se menetys. Esimerkiksi itsellä oli joskus kyllä hyvin voimakaskin tapa sille, että saattoi lentää juomapullot ja flappitaulut ja pipot ja vaikka mitä, koska mä en, en, mä miettinyt. Mä, mä mietin sitä, että mä elän tätä niin kuin Mutta mm -hmm. mä, en, mä, en, mä, en varmastikaan miettinyt sitä siitä näkökulmasta, että hmm, toi lapsihan saattaa nyt kokea mut hiukan uhkaavana ja se saattaa kokea siitä niin kuin hiukan turvattomuuden tunnetta. Mm -hmm. Niin mä itse vaan sit niin kuin jäsentelin sitä jotenkin niin, että Minun täytyy tietoisesti negatiivisen tunnetilan niin kuin ryöpsähtäessä niin opetella silloin niin kuin vastareaktio siihen, eli pyrkii olemaan hillitympi niissä hetkissä. Sitten kun no. tulee se positiivinen tunnereaktio, niin sitten antaa paukkuu vaan. Sitten voi niin kuin vetää vaikka minkä näköistä pliklaksarjaa siellä ja tälleen. Se ei niin kuin vahingoita ketään. Mutta niin onko jotain muita sellaisia? neuvoja siihen, koska tämä on ehkä yksi niin herkimpiä esiintymistilanteita. Että se niin kuin tun, tunteen hallitseminen. On, tota... Mä en väitä, että on helppo. Me tarvitaan tunnehallinnassa mikä tahansa se onkaan elämän osa alueella, niin kokemusta siitä tilanteesta ja sen hallinnasta. Jos on aloitteleva coach voi olla vähän pidemmälläkin, mutta on tottunut elää vahvasti tunteella. Eikä on niin tavallaan ennen mennyt sille tasolla, että mä yritän tunnistaa, mikä fiilis mulla on, miten mä hallitsen sen, niin se ei tapahdu heti. Et jos nyt haluaa kiinnostua tosta, että minäpä koitan suitsia omaa negatiivista reaktiota seuraavalla kerralla, niin se ei välttämättä onnistu. Et se vaatii aika paljon tottuttelua ja sellaista harjaantumista ja kokemusta siitä, että kuinka sen tilanteen kanssa pärjää. Et, et kyllä se niin vaatii ensin tota, että on asiasta tiedostaa sen, että näin mulla yleensä tapahtuu tuossa tilanteessa. Ja sitten lähtee tietoisesti miettimään, mikä mun toinen toimintamalli voisi siihen olla. Esimerkiksi tota, ihmisten reagoi eri tavoin, jos tulee onnettomuustilanne, joku ikävä tapahtuma. Jotku menee shokkiin, jotku lähtee karkuun, jotkut toimii järkevästi, jotku siltä väliltä, jotku käy pyöri ympyrää. Ja sanotaan, että yleensä ne, ketkä on harjoitellut sitä tilannetta, että ne on jossain ensiapukoulutuksessa tai jossain 112 koulutuksessa, ja ne on miettinyt etukäteen, että kuinka mä toimin, kun tämä tilanne tulee vastaan, niin ne hallitsee ne tunteet siinä tilanteessa, mikä sä ei käyttää, ja ne pystyy toimimaan järkevästi. Tuossa on vähän sama juttu, että tämä vaatii harjoittelua. Että et ei se tule sieltä vaan sillä, että minä haluan onnistua tässä. Sen, sen prosessia ja psykologiaa ei välttämättä tarvi, jos tuolla lähtee liikkeelle. Joo, kyllä. Se tiedostaminen on niin kuin tärkeä, tärkeä juttu, että tutkailee miten reagoi. ja siltikin onhan se hyvä, että valmentaja niin kuin näyttää sen oman ihmisen tunneskaalansa, mutta siinä pitää olla tietynlainen fiksuus koko ajan läsnä, kun ollaan lasten kanssa. Niin on hyvä hakea sitä rajaa, että tuo ei ole ehkä enää niin turvallisuuden tunnetta lisää vähän käytöstä, vaan heikentävää Juh. käytöstä tällaisen, mikä tarttu matkaan. Niin viimeisenä evästyksenä, jos me nyt ei nähdä tässä vähän aikaa porukan kanssa, niin pelaan itsekin vielä vähän divaripalloa. Ja oli hauska nähdä tuommoisen niin aikuisten peleissä, jossa on niin kolmekymppisiä, jotka on pelannut jo pitkään. Ja sellainen hyökkäin, joka on maali maaliin tehtyä vähän aikaa. Ja selkeästi vähän apina selästi, että se fiilis Kun pakottaa ja vähän pusertaa, yrittää liian vaikeaa tai mikään ei onnistu. sitten tota, hyvä maalipaikka, vetää ohi maalista jostain viidestä metristä, kun kaikki oli ihan varma, nyt se on ketsuppipulla ja nyt se saa sen kauden ekan maali. Se vetää ohi maalista siitä viidestä metristä. Niin mikä auttaa sitä, että kaveri onnistuu paremmin jatkossa, mikä estää? No, joku meidän pelaajista huusi sillä, että noista pitää saada pallo sisään. No se ei varmaan onnistu enää niin ensi Tiettäkö, mitä siellä pelaaja kävi? Se ei uskaltanut vetää koko peli aikaa enää sen jälkeen. Ja tuossa kohtaa, kun tuo tilanne tuli, oli pelattu vartti mentiin 75 minuuttia peliä, ja se pelaa ja enää kertaakaan, vaikka se oli hyvin maalipaikko. Siinä meni itseluottamus, fiilikset, kaikki. kyllähän me halutaan, että ne pelaajat uskaltaa onnistua myös jatkossakin ja mitä kautta se tulee, niin kannattaa aina miettiä sillä ja sillä, miten puhutaan toisille. Lapsi on se merkitys sillä, että valmentaesimerkki on se, miten lapset alkaa puhua toisille ja isommissa on sitten, miten pelaat toisille ja sitten puhuu muuten, mutta että valmentaja määrittää ton. Ottakaa toi mukaan. Yep. Se on juuri näin. Oikeastaan voisi vois niinku, ennen kiitos sanoa summata tämän siihen, että niinku toivon mukaan tästä jäi, jäi jotain, jotain käteen. Jos kaikki nämä niinku neljä, mitä oli on nyt tässä vetänyt vuorovaikutusosaamiseen liittyen, että ollaan puhuttu siitä kohtaamisen taidosta ja esiintymistaidosta, että se vuorovaikutustaito on niinku käsitelty useasta eri kulmasta, niin ää, asia on ihan älyttömän tärkeä. Sillä miten me ollaan, miten me esiinnytään, niin me saadaan siitä harjoituksesta vaikuttava ja me pystytään sillä tavalla luomaan merkitystä niille lapsille ja tälle lajille. Et asia ei ole, ei ole yhdentekevä, että se sisältö saa entistä isomman vaikutuksen, kun me hallitaan näitä taitoja. Minä, minä kiitän tältä osin. me ollaan. Nyt tuli vielä yksi kysymys. siellä oli Nyt on helppo. Joo. Kiitos oli kysymyksestä. Kaima vastaa. tämä nuori valmentaja, varmaan se, ketkä on aloittanut vastikään. saattaa olla tämän kysyjän mielestä. Mä veikkaan, että nämä voi olla jopa jotain 15-16-vuotiaita, ketkä aloittelee jotain ihan pienten lasten kanssa. He tarvitsevat ohjausta siihen. Ei 15-16-vuotias ole vielä ei lasten kanssa, eikä varmaan näkemystäkään siitä, mikä olisi järkevää valmennusvuorovaikutusta, niin hän tarvitsee tosi paljon jeesiä ohjausta. Eli jos siinä on yhtään kokeneempi vanhempi aikuinen, niin näytä mallia. Kaikki tällaiset nuoret innokkaat, ketä lähtee valmentamaan, niin katso aina kokeneemmin koutseet malliin. Ja anna palautetta, keskustele siitä, että millä toi tuntui ja miten toi kohtaaminen meni sun mielestä. Ja anna sellaisia pieniä täkyjä, että se nuori joutuu miettimään sitä, kuinka se kohtaa niitä lapsia. Sitä kautta se tulee. Joo, ja tässä asiassa tietysti toivoisin, että ne nuoret valmentajat, jotka siellä seuraympäristössä sit aloittelee valmentamista, niin siellä seuroissakin sitten olisi niitä ohjaavia ihmisiä, jotka osaa niin kertoa, mikä on se kaikkein tärkein juttu niiden lasten kanssa. Et se ei ole välttämättä se seinäsyöttö kolmannelle opettaminen, vaan nimenomaan miten siellä niiden lasten kanssa ollaan. Ja kyllä mä uskon, että niin palloliitonkin puolelta koko ajan enemmän ja enemmän me saadaan lisää koulutussisältöjä niin näistä psykososiaalisen valmentajuuden taidoista enemmän ja enemmän. Niin sitä kauttahan se tieto ja ymmärrys lisääntyy. Ja nuoret valmentajat tarvitsevat paljon apua ja tukea. Kannattaa nuorille koutseille heittää kaksi kysymystä, kun ne aloittaa. Eka on se, että mitä on valmentaminen ja toinen, että minkälainen valmentaja sinä haluat lapsille olla. Ja sitten keskustelette niistä vastauksista, ja sillä ne pääsee aika nopeasti kiinni siihen, mistä on kysymys. Kyllä juuri näin, että siellä esimerkiksi vaikka 5-16-vuotias aloittelee, niin häneltä kun kysyy, että millainen sinun mielestä on hyvä koutsi, niin sieltä tulee todennäköisesti totuus ja sitten kannustetaan häntä, että no ole sinä sellainen koutsi. Mm. Pyri siihen, vaikka se on vaikeaa, sillä se menee. Kyllä. Hei, meillä on aika täynnä ja vähän ylitettykin ja minä kiitän. Oikein lämpimästi tästä tuokiosta. Pistetään tallenne taas tuonne YouTubeen ja lisää pelille heittäytyvien lasten webinaarien on varmastikin tiedossa tässä kesän aikana vielä ja syksyllä lisää. Ja tota, ei muuta kuin oikein hyvää kesäiltaa. Suomessakin on nyt kesä. Kiitos, kiitos. kuulijat ja kiitos Jaani taas. Oli ilo. Kiitos itsellesi. Moikka kaikille!